Miki on ihan kova panomies. Yllätyskyykky. Ai vittu! Meni väärin. Meni väärin. Kolme päivät reissu. Meillä on näin monella tavalla. Ei oo mitään mikä tulis eteen enää. Ja se tuskin tulee jäämään epäselväks kenellekään. Ennen kuin mä kävelin ohi ne huuti perään. Nyt kun droppaat räkit koko huudi herää. Eli ollaan lähes Jyväskylään meistä Faijalle. Nyt on vappu viikonloppu. Vietetään vähän vappua, samalla vähän musasoidaan. Ja nautitaan tästä ryhmästä porukasta toisistamme. Pidetään hauskaa. Katsotaan mitä tulee käymään. Mä itse käveltiin. Nautitaan joka hetkestä. Hyvää vappua Suomi. Hyvää vappua just sulle ruudun toiselle puolelle ja nauti videosta!